elokuun puolella mennään jo tällä hetkellä, ja se tarkoittaa sitä, että Jyväskylässä myöskin kiekkokausi alkaa pikkuhiljaa. Jyppi kohtaa tiistaina ensimmäisessä harjoitusottelussa huippujoukkueen KHL:stä Torpedon myynti- ja markkinointijohtaja Jari Lindström. Mitenkä tuolla toimiston puolella on kesäloman vietosta nyt palattu arkeen? No arkeen on palattu hirvittävän vauhdikkaasti, niin kuin koko joukkuekin, että ollaan tässä nyt painettu duunia sitten lomien jälkeen tulevaa kautta kohti, ja tämä tuleva kausi tietenkin on meille hyvin tietyllä tapaa erilainen, että siellä on aika paljon meillä uusia juttuja. CHL, Champions Hockey League, työllistää eri tavalla kuin sen edeltäjänsä European Trophy. Ja siinä on paljon semmoisia mukavia asioita, mitä odottaa tänne kiekkokauden kynnykselle. Uusia juttuja. Yksi uusi juttu tietyllä tavalla liittyy myöskin siihen, että Jypistä aika paljon oli lähtiöitä nyt viime kauden jälkeen. Ei vähiten Rauman suuntaan, johon pelaajia on mennyt jo muutenkin, mutta onko tavallaan toimistollakin, onko siellä joku tämmöinen uuden alku jossain määrin meneillään? No en mä oikeastaan voi sanoa, että meillä toimistolla uuden alku on. Ja tietenkin jääkiekkojoukkueeseenhan kuuluu se, että pelaajia tulee ja pelaajia menee. Ja tietyllä tapaa meillä on tuossa ihan niin kuin suuren strategian mukaisesti tuota joukkuetta rakennettu. Ja mä uskon, että tämmöinen niin kuin nuori, nälkäinen, innokas ja innovatiivinen Jyppi tullaan näkemään tällä kaudella. Ja itselläni ainakin on niin kuin vahva luotto ja hirvittävän hyvät odotukset siitä, että sieltä tulee paljon semmoisia uusia nimiä nousemaan kiekkokansa ja keskisuomalaisten hurrikaanifanien tietoisuuteen. Mutta sehän on myöskin se, mitä tässä on tuon koko akatemiakuvion kautta haettukin viime vuodet, eli vihdoin ja viimein. Tai no viime kaudellakin se jo onnistui, mutta nyt ilmeisesti sitten entistä suuremmassa mittakaavassa. Kyllä, se on totta kai semmoinen idea meillä niin kuin tuossa ajattelussa, että akatemia on meillä tämmöinen pelaajajalostamo, missä sitten näitä nuoria kavereita saadaan koulittua kovissa mestispeleissä. Ja kyllähän sieltä niin kuin vahvoja, niin kuin Hietanen esimerkiksi otti hienosti paikkansa viime vuonna jo rosterissa, ja siellä on Salosta ja muita kavereita nousemassa. Ja tietenkin näitä meidän uusia nuoria hankintoja, mitkä on, niin uskotaan, että tuo semmoista energisyyttä siihen. Ja kyllähän se sitten tietenkin, kun katsoo ykkös-kakkoskenttä, niin kyllähän meillä siellä vanhat kovat jätkät jatkaa, ja Daryl Boyce sitten paluumuuttajana tuo siihen kyllä semmoista rymistelyä ja maaliedustelaamista ja muutenkin semmoista aggressiivista karvaamista omalla panoksellaan. Että kyllä meillä sitten tietenkin nämä niin kuin avainroolitkin siellä on ihan hyvin sinänsä roolitettu, mutta totta kai nyt uskotaan myöskin, että nuoret hurrikaanisoturit ottaa sitten sankarin viittoja harteilleen. No tuossa ennen kesäähän Jyppi tiedotti viime kauden talouslukemista, ja kuten kaikki, jotka kiekko on seurannut, tietää, että ne ei ollut mitään hirveä mairitteleviä, eli turpaan tuli ja huolella. Miten tämä muuttaa nyt koko seuran ja organisaation toimintaa? No sillä tavallahan niin kuin kiekkobisneksessä on niin kuin kaikessa bisneksessä samat lainalaisuudet, ja meillä oli tietoinen riski viime kausi tuossa talouspuolellakin, että meillä oli joukkue tosi kovasti ladattu ja meillä oli siinä niin kuin isot odotukset. Tietenkin Euroopan mestaruus voitettiin, että saatiin niin kuin niitä urheilullisiakin tavoitteita koulittua, ja sinänsä ei siitä neljän parhaan joukosta jääty kuin yhden voiton päähän, ja runkosarjassa sitten oliko 3 pistettä meillä eroa sitten, että oltaisiin se tavoite saavutettu, mutta totta kai meillä talous kestää ton. Jyppi on vahvalla pohjalla ollut, että meillä on ollut monia hyviä vuosia sillä taustalla. Ollaan tehty pitkäjänteistä työtä ja tehty hyvää tulosta, niin me kyllä kestetään tuommoinen tappio, mutta kyllähän se niin kuin vaatii sen, että pitää terävöittää toimintaa, ja meidänkin pitää katsoa vähän, että mitä kuluja syntyy, ja sillä tavalla ehkä vähän niin kuin suurennuslasilla katsotaan tiettyjä asioita, mutta perustekemisen elementit on edelleenkin voimissansa, mihin luotetaan, eli me halutaan olla menestyvä keskisuomalainen urheilujoukkue, ja se vaatii sen, että meillä on nämä talousasiat ja muutkin asiat kunnossa, että semmoista niin kuin suunnitelmallisuutta meillä on touhussa, miten me se tehdään, että mitään semmoisia niin kuin radikaaleja isoja muutoksia ei ole luvassa. Mutta varmaan aika moni Jyppi-fanikin, en tiedä painako paniikkinappulan pohjaa, mutta vähän ehkä hämmentyy, että miten näin voi käydä, että kun täällä on mennyt nyt viime vuodet hyvin ja sitten tuli noin rajusti takkiin, niin onko jonkinlaiset hälytyskellot kuitenkin soinut, että pystytäänkö Jyväskylässä jatkuvasti kamppailemaan menestyksestä sillä tavalla, että ei tule jatkuvasti uusia vuosia putkeen, jolloin otetaan turpaa noin pahasti? No siinähän tietenkin on se, että me kamppaillaan semmoisen realiteetin ja faktan kanssa, että meillä on liikan pienin areena. Ja tietyllä tapaa se, että kun me saadaan niin kuin synergialla häkki täyteen, niin siinä sitten Turussa se on 2 pelin homma. Ja sen voi jokainen niin kuin laskea, että mikä se tuottosuhde sitten on niin kuin kotipelien suhteen.
Ja meillähän on ollut edelliset vuodet äärimmäisen hyviä ulkomaan pelaajakaupan kannalta, eli me ollaan saatu NHL ja me ollaan saatu KHL kavereita. Ja viime vuosi oli siitä poikkeuksellinen niin monelle muullekin seuralle, eli nämä Sotsin olympialaisten pikkusen sotki Venäjän kiekkomarkkinoita ja raha suuntautui siellä vähän eri osoitteisiin, niin meillä sitten näitä kauppoja ei toteutunut ja niiden varaha ei tietenkään voi asioita budjetoidakaan, koska niitä ei tiedä, että kuka pelaaja onnistuu ja kuka on sitten haluttua tavaraa. Että mä luulen, että sillä tavalla asioiden tietyllä tapaa niin kuin tarkistaminen on riittävä toimenpide ollut meillä siihen, mikä ollaan tehtykin. Että ollaan katsottu, että mitkä asiat on oleellisia tuossa, että me pystytään pelaamaan hyvää jääkiekkoa ja sillä tavalla, että myöskin taloudelliset realiteetit kulkee balanssissa sen asian suhteen, niin niitä siellä ollaan teroteltu. Hyvästä kiekosta ei olla luopumassa eikä menestyksen tavoittelusta. Ei, samat on tavoitteet edelleenkin meillä, että kyllä me taistellaan paikasta neljän parhaan joukkoon ja taistellaan siitä, että saadaan viihdyttävää, voittavaa ja hyvää jääkiekkoa tarjottua tulevaisuudessakin. No toi ensimmäinen treenimatsi on tosiaan Torpedoa vastaan. Siellä on ihan nimekäs nippu tulossa Jyväskylään. Kovatasoinen joukko, heti päästään vähän mittaamaan, missä mennään. Joo, kyllä Torpedo Nitsi Novogradia vastaan pelataan tämä ensimmäinen ottelu tuossa hyvällä Venäjän ääntämyksellä nimikin lausuttu. Ja siellä tosiaan löytyy jyppiläisille äärimmäisen tuttu Jarkko Immonen kokoonpanosta ja sitten siellä myöskin löytyy Petteri Nokelaista ja on Sakari Salmista, että siellä on muitakin suomalaisia maajoukkueen vakiokalustoa pelaamassa. Että siinä on ihan hyvä mittari tulla näkemään toi uuden Jypin nykykunto ja mikä tietenkin parasta, niin tämä otteluhan on ilmanen, eli tähän on vapaa sisäänpääsy ihan kaikille, niin saadaan semmoinen hyvä henkinen kiekkostartti tälle syksylle myöskin Jyväskylässä. Selvä. Jari Lindström, tsemppiä Jypille niin toimistoon kuin joukkueen puolelle alkavaa kauteen. Kiitos.